Moikka! Olen Tuulia Eläketurvakeskuksesta. Olemme työeläkeasioiden tietotalo. Tehtävämme on varmistaa, että meidän kaikkien suomalaisten eläkeasiat ovat kunnossa. Niinpä. Työelämä on vahva yhteiskunnallinen merkitys. Meitä on yli 300, niin nuoria kuin vanhempiakin. Taossa on laajaa osaamista, erilaisia koulutustaustoja ja tehtäviä. Parasta työssäni on itsenäisyys. Pääsen auttamaan asiakkaita ja saan tehdä omia päätöksiä. Tämän takia oma osaamiseni kehittyy koko ajan. Eikä täällä tarvitse pelätä, että hautautuisi yksin työtaakan alle. Kaikilla on ympärillä vahva tiimi. Teemme täällä myös laajaa yhteistyötä ulkopuolisten tahojen kanssa. Aina eläkelaitoksista EU-tasolle asti. Parasta on se, että täällä pidetään toisista huolta. Tällaiseen paikkaan on kiva tulla töihin joka päivä.